that. Käydä katsoa sisällä, mitä täältä, mitä täältä oikein näkee. Piippas, mutta pääs läpi. Tuonne ei mennä. Thank you.
Hyvä haju, hyvä haju. Tää on joku ruokapaikka tota. Kauhean nälkä on, mutta aina ihmiset syö täällä. Ihmiset syö ruokaa täällä. Ihmisiä tulee ja menee. Ihmisiä tulee ja menee. Ihan vitusti. Vittu, niitä on joku muuromaisia täällä. Tuolta tulee muurahaisia. Muurahaisia tulee. Mitenkään mä vähän sen pois täältä? Mä en mä täällä ollut. Koura. Vittu, mä olin täällä jo. Miten vittu mä pääsen pois täällä? Tästä kun mä pyörin niinku hyvin vittu ympyrää täällä. Täällä on niin vitusti ihmisiä, että mä en ymmärrä. Mennä tuolta, mennä täältä. Ihan liikaa vittu ihmisiä.